Sitten kun lopetetaan soutelu tai purjehtiminen, niin kannattaa aina pumpata tää tyhjäksi vedestä. Sitä vettä tulee väkisinkin aina soutaessa roskun yli tai varsinkin purjehtiessa. Ja pinssipuppu löytyy täältä. Tämmönen messinkinen hieno. Eli irrotetaan nämä kuminauhat ensiksi. Nostetaan se pois telineestä. Tässä lattiassa on tällainen reikä, jossa on korkkisuoja. Se pois. Pumppu sinne. Letku on vähän lyhyt, mutta kyllä se tuolla yltää. Sitten voi vaikka pitää jaloilla vähän pumppua paikalleen ja lähteä pumppaamaan. Niin kauan kun sitä vettä tulee, mä en nyt näytä sen enempää. Otetaan korkki kiinni. Pumppu pois. Ja tän saa paikalleen parhaiten niin, että laittaa ensiksi tuon letkun edellä tonne. Sitten pumputelineeseen kahva tänne peräänpäin. Ja tämä naru pois tieltä. Ja sitten täältä nämä varmistuskuminauhat paikalleen vielä. Tuolta ja toiselta puolelta. Ja tää tosiaan kannattaa laittaa aina tänne, koska ei se tartu mihinkään jalkoihin tai muihin. Nyt se on siellä. Toinen mahdollinen paikka pumpataan tuolla veneen kokassa. Siinä kun trallit loppuu, niin siellä on ainoa mahdollinen paikka, semmoinen kolo, mistä saa upotettua sen pumpun sinne. Ja kun sinne kävelee ja yksin on veneessä, niin tää kallistuu sopivasti, kaikki vesi virtaa sinne ja sieltä on helppo.